Morjesta pöytää. Ja hyvää torstai-iltaa. Saunassa ollaan. Oho, mulla on partakin taas kasvanut. Pitäis ajaa. No, mutta se on lomapart. Eiköhän heitetä löylyä lisää, löylyä lisää. Ai että. Oho, sata näyttää ja toi mittari. Kuumahan täällä on, mutta niinhän se saunassa pitää olla. Heitetään lisää vaan. Tuli mieleen tossa semmonen muista, kun oli itse lapsukainen ja asuin vielä kotona, mentiin vanhempaan kanssa saunaan, eli mutsin kanssa. Mähän on yksinhuoltaja äitin poika, niin oli kiva, kun mutsi laittaa muista aikana. Jumalaut, se oli hyvää, kokeilkaa. Nyt ei jaksa kokeilla, kun tässä on noita lihapullia tuosta näin. Muuta, niin laitettiin folioon sisään HK sininen ja pantiin sitten se tuon kiukaan päällä. Niin sitten kun se kotona avasi, kun se oli siinä muhinut, niin jumalauta, se oli hyvä. Et kun avasi se folio, niin kun ne höyryt sieltä oikein tuli, sinne ihan höyrymakkarat. Semmoinen se kai olikin, kun ne kuoretkin oli silleen niin kuin käpristynyt niin kuin, ai että, täytyy muuten itse kokeilla. En ole sen lapsuuden jälkeen kokeillut itsekään. Aika outoa. Se oli meinaa helvetin hyvä. On vissiin vaan unohtunut. Mutta ei mitään, mä jatkataan saunassa heitä lisää löylyä ja menkähän saunoihin. Puusauna on kyllä ihan parasta. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Mukavaa torstaina.